Paloiksi vaan ja... Muistatko milloin söit ensimmäisen pizzasi ja missä? No joo, on varmaan kotona tehty sitä pizzaa, mutta meillä se pizza oli enemmänkin ehkä niitä lämpöisiä voileipiä. Et muistan lapsuudesta, se oli semmonen lauantai-herkku saunan jälkeen, kun oli pellille ennen lämpöisiä voileipiä. Suomen kanssa on taas osoittanut se, että mikä se oikein varsinainen lempiruoka. No, mikä se on? 36 miljoonaa kiloa lenkkiä. Makkaraa on taas mennyt tässä suviaikana. Kokki Panamon etusormen eristys sai vetoapua yleisemmästäkin ravitsemusvalistuksesta, joka sekin alkoi juuri 70-luvulla. Miten tuo valistus toteutettiin maalla vastaan? Rasvaton maitoaine taisi olla aika kaunisti. No joo, kun me oltiin lapsia vielä 80-luvulla, niin me haettiin kyllä tästä navetalta, joka toinen päivä oli maitoaamu, ja meillä oli ihan raaka maitoa. Että meillä ei ole rasvatonta maitoa juotu silloin eikä nykyäänkään. Tämä on äidin emäntäkouluaikainen ruoanvalmistusviikko, missä on yhteisesti kyllä ohjeita. Keitto ja leivonnaisia. Tämä on ihan täysin. Kiehukkaalla yli. Hei, tää on justiin oikeassa pisteessä tää kiehuminen. Hän niin tuskin näkee, että sille kiehumista tapahtuu. Se kulkuilee tossa niinku vesi tuolla jossain suvannossa koskin alla. Kuule, sulla oli se uunikuulema päällä, näin oli puhetta. Minä viennään sinne lämpenemään, niin päästään kohta herkuttelemaan sitä. Venäjä-suhteita ei lähiaikoina korjata.
Kiinassa talouskasvu hidastuu ja maan rakennussektori on vajonnut kriisiin. Ranteeseen laitettavat kellopuhelimet ovat haluttuja lasten ensimmäisenä puhelimena. Erittäin harvinainen maali on pesinyt Lapissa onnistuneesti vuosikymmenten odotuksen jälkeen. Maan etelä- keskiosaan leviää voimakkaita sateita ja ukkosia. Presidentti Niinistön mukaan Suomi aikoo kehittää Naton eurooppalaista ulottuvuutta ja se tulee olemaan jatkossa keskeinen osa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa. Suomen suhteet Venäjään ovat lähes poikki, eikä niitä presidentin mukaan myöskään korjata lähiaikoina. Vuoden aikana on tapahtunut paljon. Suomi on tehnyt suuria ratkaisuja, joita presidentti kertasi suurlähettiläspäivien puheessa. Kavioittu NATO-optioksikin kutsuttu linja, jonka mukaan siis Suomi säilyttää mahdollisuuden hakea NATO-jäsenyyttä, on osoittanut kelpokelpoisuutensa. Juuri tuota mahdollisuutta me nyt käytämme kiiruhtain. Kiire loppuu siihen, kun NATOsta tulee pysyvä osa Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa. Näillä näkymin pian. Vaikka tämä aika huutaa nopeita reaktioita asiaan kuin asiaan, turvallisuuttamme emme voi rakentaa vain hetkellisten tuntemusten varaan. Suurten muutosten on kestettävä aikaa. Suuri poliittinen linjanmuutos on se, että Suomi kääntyy entistä enemmän länttä kohti. Aktiivisena toimijana Niinistö muistuttaa. NATO-jäsenyys ei myöskään tarkoita, että vastuun voisi siirtää Atlantin taakse. Suomen ja Ruotsin jäsenyyden myötä otetaan uusi askelia kohti eurooppalaisempaa NATOa, josta puhuin jo vuonna 2005. On syytä olettaa, että Yhdysvallat edellyttää jatkossa Euroopalta ja Euroopan unionilta yhä enemmän omaa huolenpitoa maanosan turvallisuudesta. Siitä, että globaalissa kriisitilanteessakin Eurooppa pitää. Suomen poliittiset yhteydet Venäjään ovat jäissä, eikä niitä Niinistön mukaan ainakaan lähiaikoina aleta sulattaa. Valitsevissa olosuhteissa Suomen aiemmasta Venäjä-suhteesta ei ole paljon jäljellä. Luottamus on kadonnut, eikä aineksia uuteen alkuun ole näköpiirissä. Nyt ei ole yhteyksien rakentamisen aika. Yksi konkreettisista ongelmista Venäjä-suhteessa liittyy venäläisille myönnettäviin viisumiin. Suurlähettiläspäivien toinen puhuja, pääministeri Marin, sanoi, että Suomi pyrkii löytämään asiassa EU:n kanssa yhteisen, nykyistä tiukemman linjauksen. Kokoomus haluaa Suomeen pysyviä NATO-joukkoja ja NATO-tukikohdan. NATO-politiikasta pitäisi kokoomuksen mukaan päättää kaikkien puolueiden kesken. Kokoomus ehdottaa myös asevelvollisuuden laajentamista koko ikäluokkaan, naiset mukaan lukien. Kokoomus katsoo, että meidän on oltava aktiivinen avainpelue. Meidän tulee määrätietoisesti edistää ratkaisua, jossa Suomeen sijoitetaan NATO pysyviä monikansallisia toimintoja, kuten alueellinen komentokeskus tai arktisen alueen osaamiskeskus. Meidän on oltava kartalla ja mielessä myös suhteen NATO-maiden kotiyleisöjen sijoissa. Suomen Ukrainan suurlähettiläs Päivi Laine varoittaa, että Ukraina tarvitsee paljon tukea selvitäkseen tulevasta talvesta. Sota on iskenyt pahoin muun muassa maan energiantuotantoa. Täytyy sanoa, että itseäni ja ihmisiä hirvittää se, että minkälainen tuosta talvesta tulee. Nyt Ukrainan viranomaiset valmistelevat ihmisiä siihen, että energiasta, sähköstä, lämmöstä, jopa vedestä voi tulla pulaa. Eli kova talvi on edessä ihmisten vaikeaa tilannetta tulevan talven osalta lisää se, että asuinrakennuksia on paljon tuhottu tai ihmiset ovat joutuneet pakenemaan näitä miehitettyjä alueilta, niin myös aivan asuinolosuhteet tulevat olemaan todella vaikeat. Ja tämä on yksi Ukrainan prioriteetteja tällä hetkellä, että he tarvitsevat ihmisille katon päälle. Jostaa Ukrainan huomista itsenäisyyspäivää. Presidentti Volodymyr Zelenski sanoi, että Ukraina vastaa toivottavasti, jos Venäjä iskee Kiovaan Puolan presidentin
Juan J. Dudan vierailun aikana. Lippuseremoniassa se ei loppuutti, että Ukrainan värit tullaan vielä näkemään myös Venäjän kontrolloimilla alueilla. Kiovassa on tiukennettu turvatoimia. Myös Yhdysvallat ennakoi, että Venäjä saattaa iskeä siviilikohteisiin. Venäjän hyökkäyksestä tulee huomenna kuluneeksi 6 kuukautta. Kotimaan talouspolitiikkaa. Keskustan puheenjohtaja Annika Saarikon mukaan Suomella on edessään 2 vaalikautta kestävä talouden vakauttaminen. Saarikko puhui keskustan eduskuntaryhmän kesäkokouksessa Porissa. Hänen mukaansa vakauttaminen tarkoittaa uudenlaista säästeliäisyyttä julkisissa menoissa. Hoitajapulan vuoksi Saarikko on valmis lykkäämään jo päätetyn hoitajamitoituksen täyttä voimaantuloa. Thank you.
oikeusministeriön tutkinnan siksi aikaa, kunnes riippumaton asianajaja voi käydä asiakirjat läpi. Lehtitietojen mukaan kansallista oikeusteitsen noin 3 miljardin euron korvauksia. Fennovoima puolestaan hakee Rosatomilta 2 miljardin euron korvauksia. Syynä on muun muassa voimalahankkeen viivästys. Kellopuhelin haastaa älypuhelimen lasten ensimmäisenä puhelimena. Suosio näkyy etenkin suurimmissa kaupungeissa. Moni vanhempi arvostaa lasten kellopuhelimen rajatumpia käyttömahdollisuuksia. Siinä ei esimerkiksi ole nettiä. Raapeeseen laitettavat kellopuhelimet kasvattavat suosiotaan lasten ensimmäisenä puhelimena. Kouvolalaisen Linja Lyylikäisen ensimmäiseksi laitteeksi valikoitui kellopuhelin. Soittelen yleensä. Joskus. Entäs, otatko valokuvia? Otan. Mitäs vielä enemmän teet? Videoita. Kansainvälisesti vertailtuna Suomessa lapset saavat puhelimen varhain. Mannerheimin lastensuojeluliitto pyytää koulunsa aloittaneen vanhempia pohtimaan, mihin tarkoitukseen puhelin hankitaan ja onko se ylipäätään tarpeellinen. Äiti Pilla Kaartinen hankki kellopuhelimen tytön kouluhankkien turvaksi. Lähinnä ehkä sitten siihen, että jos tulee nyt matkalla jotain, niin saa kiinni. En voi soittaa siihen. Sitten se, että siitä näkee sen sijainnin, että sitten kun alkaa nää niin kuin itsekseen kulkemaan ja muuta, niin se on niin kuin, muodollisella tärkeä. Kodin elektroniikkaa myyvistä liikkeestä kerrotaan, että kuluttajien kiinnostus kellopuhelimiin on lisääntynyt. Suosio näkyy etenkin suurimmissa kaupungeissa. Toistaiseksi perinteisiä puhelimia ostetaan vielä enemmän, mutta kellojen arvellaan haastavan perinteiset puhelimet jo lähivuosina. Varsinaiset lasten älykellot on tuossa ollut meillä jo sellainen muutama vuoden, mutta nyt meillä on huomattavasti myynti kasvanut tässä sektorissa, että ne on tullut tutuksi joku asiakasryhmä. Äiti toivoo, että ilman nettiä ja pelejä oleva kellopuhe riittäisi parin ensimmäisen luokan ajan. Niin kauan nyt varmaan kuin kavereilla on, että sit jos alkaa ilmestyä kännykkää, niin voi olla, että katsotaan sitten. Ja vielä iloisia eläinuutisia. Lapin tunturiluonnossa on havaittu pitkään odotettu perhetapahtuma. Erittäin uhanalainen naali on nimittäin pesinyt Suomessa ensimmäistä kertaa yli 25 vuoteen. Naalipesue havaittiin Enontekiön tunturialueen pesätarkastuksissa. Pesuessa on 3 naalinpentua. Naali elää ja pesi puuttomalla tunturialueella. Nyt havaittu pesintä on palkinto pitkästä suojelutyöstä, ja asiantuntijoiden mukaan naaliperhe voi tällä hetkellä hyvin. Tietenkin yksi pesintä on, se on ensimmäinen askel, ja työn on jatkuttava, mutta aloittaa uskoa sen, että näin toimii, että naali palaa. Sitten ruvessa on jotain pesintää Suomen tunturialueen. Naaliperheen pesintä havaittiin Enontekiön tunturialueen pesätarkastuksessa jo heinäkuussa. Pesua haluttiin rauhoittaa ja pentujen selviytyminen varmistaa ensimmäisten elinviikkojen aikana. Naalipennut jäävät omilleen jo syksy. Vaikassa tapauksessa syntyneistä pennuista saattaa olla sellaiset tapahtumiseksi. Mutta tuo lisäruokin on kiinnostaa puolensuutta pystytään merkittävästi vähentämään. Ja sitten kun nämä pennut häyttyisivät ensimmäisestä talvesta selviä, niin sen jälkeen ihmiset sitten osaa elää naalilla. Naali on pesinyt Suomessa edellisen kerran vuonna 1996. 2000-luvun alussa Ruotsissa, Norjassa ja Suomessa niitä oli ainoastaan noin 100 yksilöä, mutta nyt kanta on nelinkertaistunut. Suomen harvalukuiselle 10-20 yksilön naaliyhteisölle on tarjottu lisää ruokintaa useiden vuosien ajan ja samalla on pyritty harjoittamaan kettukantoja. Kaikkiaan tilanne näyttää nyt sitten kolmella. Ensimmäistä tietoa voi maistettu sen radan läheisyydestä, jos käydään ottamista viimaisesta tutkimuksia. Ja se on myös siitä, että siinäkin esitöjä on jatkuvasti niin aikoihin. Tätä yhtälän kautta tulevaisuus näyttää hyvältä. Naalin suurin uhka on ilmaston lämpeneminen ja puurojen nouseminen.
apua myös sen pahimmalle viholliselle, etulle, paremmat eli rolotuntureille. Arvioidon mukaan naalikannan elpyminen vaatii vielä vuosikymmenten suojelun. Ja tässä muutama poiminta verkkosivuiltamme. Loppukesän marjastaminen ja sienestäminen näkyvät eksymistapausten määrässä. Kosken ennallistaminen onnistui yli odotusten Etelä-Karjalassa. Ja innokas purjehtija työllisti merivartiostoa rannikkoa viikon loppuna. Nämä ja paljon muuta yhdistettiin. Ja nyt Kertun kanssa lähipäivien säännösten. Tässä on paljon tapahtumaa tuolla vuorokauden aikana, sillä huomiseksi huomenna sää on vaihtumassa ponnukkaisiin sateisiin ja ukkosiin. Huomenna maailman kaupunkiosaan niitä on hyvin lämmintä ilmaa. Lämpötila nousi jopa 25-27 asteeseen. Ja kovasti kesäisen lämmintä säätä on tietysti muutenkin, mutta tuo kaikki ilma sitten huomenna väistyy. Samaan aikaan ilmassa on myös paljon kosteutta ja siinä on myös olla voimakkaille sade- ja ukkosvirroille. Huomenna aikoina useammekin sateita liikkumaan etelä- ja keskiosista paikallisesti. Sadetta voi tulla jopa 20 mm tunnissa ja erityisesti lännessä, kun sadetta on kuullut paljon jo muutenkin, niin on mahdollista, että siinä nostaa kuulla korkeutta. Rakka sateista ja ukkosvirroista varoitetaankin laajentumaan etelä- ja keskiosista rakkoisten paikallisesti enemmän länteen, koska ukkosvirroista itään. Maan keskiosaa ja itää ja voimakkaimmat ukkoset esiintyvät puolesta iltapäivän ja illan aikana ja yöllä sitten ukkoset väistyvät maan itäosaan. Etelästä lähestyy matalapaineen alue ja tuossa yhteydessä näitä ukkosia ja sateita esiintyy. Aamun aikana sateet ovat levittäytyneet jo aika laajalle alueelle keskiosaan, huomattavasti enemmän länteen kuitenkin painottuen ja erityisesti tuon rintaman etulinjassa näitä ukkosia sitten esiintyy. Pohjoisessa Oh.
tärkeää on, että saadaan uusia ihmisiä aloittaa. Ei se tavallaan jännitä, että luota siihen, että saadaan koulusta sellaiset eväät, että pystyy myös etelemään työelämässä. Nuorten kiinnostus hoitoalan opintoja kohtaan on ollut jo vuosia muutumassa laskussa. Ammatillisen koulutuksen hoitajalinjojen hakijamäärät ovat niin puolittuneet vuodesta 2015. Myös sairaanhoitajaksi haluaa sitä varmasti nuori. Hoitoalan vetovoiman kiipuinen voi tutkia mukaan pahimmillaan vaikuttaa potilasturvallisuuteen. Me ei voida kuitenkaan muuttaa esiauttokriteereitä ja vaatimustasoa sille, mitä terveydenhuollon ammattilaisilta edellytetään. Siitä seuraa, kun ei saada alavehtiöstä, niin seuraa olennainen kysymys potilasturvallisuudesta ja asiakkaan ja potilaiden oikeudesta hyvää hoitoa ja palvelua, millä tavalla se voidaan varmistaa, jos meillä ei ole riittävästi henkilökuntaa ja jo alalle hakeutuvia. Mitä pitäisi tehdä, jotta hoitoalan kiinnostus saataisiin työntekijöiden urakehitys ja vastuutta vastaava palkkaus motivoi ja sitouttaa työntekijät. Toisekseen työ